Lappeenrannassa. Täällä Mika Saukkonen ja Timo Jutila. Tiedossa on SM-liigan ottelu. Ja nää joukkueet ei anna toisille mitään ilmaiseksi. Sen pidemmittä puheitta lähdetään seuraamaan illan ottelua. Saipa vastaan Helsinki. Kumpikin valmentaja tykkää käyttää kaikkia ketjujaan jo aikaisin, joten sitä kannattaa käyttää hyväksi. Jos kumpi tahansa joukkue saa tänään laitettua ykkösketjunsa kolmos- tai nelosketjua vastaan, maaleja voi tulla jo ottelun alussa. Ja peli on 1-0. Hylly käsi laukaus muualle. Hän menee eteen. 18. Fore jyrätään jäänpintaan. Numero 44. Käy viemässä. Laukoo suoraan. Mylly torjui hienosti hanskalla. Laukoo kova. Benham syöksyy irtokiekkoon. Kerman. Edessä. Rodin kääntää sivu. Numero 52. Laukoo suoraan. Myllys ottaa kiekon itselleen. Pelaajat asettuvat aloitukseen. Numero 18 voittaa aloituksen. Myllys kurotti kiekkoon. Ylös ja läpi keskeltä. Ampuu rysty puolelta. Numero 18. Numero 12. Poimii. Numero 18. Keskeltä läpi. Yhdellä yhtä vastaan. Laukoo suoraan. Myllys teki upean torjunnan. Sekin torjutaan. Laukoo kuin tykin suusta. Maali ja peli on tasainen. 1-1. Kumpikaan joukkue ei saa yliotetta. Tässä vaiheessa pitää saada sanottua ottelun tempo. Maalin teokin on helpompaa, kun itse määrää tahansa. Maalin tekee numero 23. Numero 30. Voittaa aloituksen. Laukoo suoraan. Numero 26. Benham. Puolustajat eivät pääse tekemään maalia. Numero 30. He laukovat sen eteen. Kova suora veto. Myllys onnistui torjunnassa. Hän antoi kiekon pois. Numero 45. Ja uskomaton liike. Myllys kurotti kiekkoon. Hän ottaa kiekon ja sen siirretään aloitukseen. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Numero 18. Voittaa aloituksen. Kova veto ja mikä parasta maalin suuntaa. Ylös ja läpi keskeltä. Laukoo täysillä. Numero 94. Yhdellä yhtä vastaan. Vantaimen. Ja kohta lähtee. Numero 12. Ampuu. Blokataan. Keskialueen läpi. Viivan yli hyökkäysalueelle. Ampuu kova. Kvist hakee sen edessä. Oi, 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 se osui tolppaan. Numero 18. Hän laukoo sen päätyyn. Kulmassa. Yhdellä yhtä vastaan. Äänet takataan. Numero 52. Numero 18. Laukoo suoraan. Blokataan. Myllys kääntää sivuun. Numero 94. Taklaa rajusti. Laukoo. Myllys tarjuu mailalla. Laukoo kiekon. Puolustaja blokkasi kovan veron, mutta taisi siinä sama. Kaikki on valmista.
Aloitus menee Helsingille. Mahtavaa! Hän tekee maalin! Siinä on todellista lahjakkuutta. Puolisia kiekkoja näkee harvemmin tällä tasolla. Se vaatii kylmiä hermoja. Johto otettiin takaisin nopealla pelillä ennen taukoa. Siinä tuli kyllä vastapuolelle merkittävä puukoppi. Forsberg purkaa sen rauhallisesti. Ja summeri soi ensimmäisen erän päättymisen merkiksi. Olemme 2-1 tilanteessa. Se oli tiukka eka erä, saa nähdä syntyykö toisessa erässä mitään eroa joukkueiden välillä. Tässä vaiheessa kumpikin joukkue tuntee toisensa heikkouden. Laukoo hurjalla voimalla. Olemme valmiita aloitukseen. Numero 44. Ampuu kiekon. Myllys kurotti kiekkoon. Katkaistaan maalin edessä. Ja taas vettä. Myllys torjuu. Ampuu kohti maalia. Puolustaja menee rohkeasti kiekon eteen. Ja aloitus lähtee siitä. Aloitus menee Helsingille. Vänttinen. Ampuu kiekon. Rodin kääntää sen pois. Maali edessä. Myllys venyi torjuntaan. Numero 26 pitää kiekkoa. Hän vie sen keskialueelle. Se viedään siniviivan yli hyökkäysalueelle. Ja sieltä tullaan kiekon kanssa. Rodin! Ja huipputorjunta. Se on pitkä kiekko. Ja sitten aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Brien! Hän vie sen keskialueelle. Myllys! Käänsi sen pois. Mies pannaan maihin. Brier! Ohi meni! Benham! Hän kuljettaa keskelle. Laukoo! Rodin! Kurotti kiekkoon. Se on pitkä kiekko. Kaikki ovat valmiita aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Ja laukoo. Hän tekee maalin. Jotkut tykkää kikkailla maalin edessä, mutta tää kaveri antaa palaa täysin. Katsotaan, kasvaako se johto vielä tästä. Melkein puolipeliaikaa yrittää. Helsinki. On A. Numero 18. Hän vetää kiekon eteen. Numero 94. Hän menee maalin taakse. Ja numero 44. Ampuu kiekon. Vänttinen ottaa sen haltuun. Kauppinen. Vänttinen. Kova laukaus. Rodin! Torjui hienosti hanskalla. Tulittaa. Myllys kurotti kiekkoon. Mies pannaan maihin. Paitsi. Kaikki on valmista aloitukseen. Numero 18. Voitti aloituksen. Numero 45. Hakee irto kiekon. Nopea kuti. Blokataan! Vetää kudin. Pelaajat asettuvat aloitukseen. Numero 44. Numero 94. Hän laukoo eteen. Kauppinen edessä. Rodin käänsi muualle.
Numero 94. Vetää nopeasti. Myllys. Onnistui torjunnassa. Laukoo nopeasti. Lokataan. Kauppinen. Suora veto. Myllys. Estää maalin. Tulittaa. Roden. Onnistui torjunnassa. Numero 26. Numero 18. Hän kuljettaa kiekon vastustajan puolelle. Summeri soi ja siihen päättyi toinen erä. Menemme tauolle 3-1 tilanteessa. Tervetuloa kolmanteen erään. Pystyykö toinen joukkue nousemaan tuosta vielä? Kiinni otettavaa on kyllä sen verran paljon, että aika voi loppua kesken. Aloitus menee Helsingille. Hurja laukaus. Kokko. Hänet pistetään maihin. Keskeltä läpi. Yrittää maalia. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Vetää suoraan. Maali ja peli on 4-1. Musiikkapuolen veto on todella petollinen torjua. Maalivahdi on lähes mahdotonta päätellä, minne kiekko menee ennen kuin on liian myöhäistä. Numero 44. Numero 18. Apu nopeasti. Tekee maalin. Kun Selänen pääsee vastustajan maalin luo, kiekko päättyy yleensä miehen lappaan. Mies on maalin tekijä parhaasta päästä. Numero 18. Numero 3. Apu kohti maalia. Lokataan. Hän lähtee laitaa pitkin. Keskialueen läpi. Viivan yli hyökkäysalueelle. Numero 44. Hän syöttää kiekon selänteelle. Hän antaa kiekon eteen. Laukoo nopeasti. Myllys tekee uskomattoman torjunnan. Pistää laukoen. Lokataan. Se on pitkä kiekko. Ja kohta lähtee. Aloitus menee Helsingille. Siinä oli rystyssä voimaa takana. Vedolla oli rannelaukauksen vauhti ja tarkkuus. Komea maali. Numero 44. Se on paitsio. Kaikki on valmista. Numero 44. Ampuu kiekon. Selänne. Numero 18. Suoraan syötöstä. Kuokkanen kääntää sen sivuun. Laukoo suoraan. Lokataan. Keskialueella. Ja se viedään hyökkäysalueelle. Kulmassa. Kova taklaus. Numero 44. Käy nappaamassa kiekon. Laukaisee. Olemme valmiita aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Numero 44. Kuokkanen kurotti kiekkoon.
ampuu kiekon. Ja aloitus lähtee siitä. Numero 3. Ampuu. Rystypojan maalit tuntuvat välillä olevan katoavaa kansanperinnettä. On aina mukava nähdä, kun joku tekaisee maalin mailan lusikkapuolelta. Ja sitten aloitukseen. Numero 44. Numero 50. Numero 44. Lämäri. Blokataan! Mies pannaan maihin. Numero 50. Suokkanen kääntää sivuun. Maalivahti torjuu senkin. Paha taklaus. Ja taas laukaus. Sekin torjutaan. Vie kiekon maalin taakse. Laukoo suoraan. Torjuu taas. Numero 4. Käy hakemassa. Ja hän vie kiekon keskelle. Nopea kuti. Vänttinen. Vie sen. Nokelainen. Uusi kuti. Rodin. Torjuu upeasti. Hieno torjunta. Numero 18. Kova veto ja oikea suunta. Kolmatta erää jäljellä. Yksi Nokelainen. Vänttinen. Laukoo. Blokataan. Vänttinen. Vänttinen. Kauppinen. Ampu hurjan kudin. Hyvästä paikasta. Rodin. Lyö länget kiinni. Numero 4. Maalin takana. Tiukka niitti. Numero 26. Syöksyy irtokiekkoon. Laukoo nopeasti. Kulmassa. Maali edessä. Numero 3. Purkaa jäätä pitkin. Helsinki. Ehti ajoissa kiekkoon ennen kuin se viheletään pitkäksi. Vetäisee. Hän on laukauksen tiellä. Liikkuu ylöspäin. Se viedään siniviivan yli hyökkäysalueelle. Kulmassa. Ja uusi veto. Blokataan. Numero 44. Hän purkaa sen pois omalta alueelta. Ja täällä on valmista. Helsinki. Voittaa ottelun ja pitää voittoputken katkeamattomana. Numero 94. Good boy.